Batman kirjoittaa ja tänään pixelvartia, kuten näette, mä oon nyt värikamalla tuolla Pixel... Ei vitsi mä eikö niin, Pixel Stationissa. Mä oon jo ottanut daily bonuksen. Mut eikä mennä mun maailmaa. Tosiaan mun maailman nimi on Pixel väliviiva. Mä voin nyt näyttää sen nopeasti. Siellä on vippejä aika monta ja hotellihuoneita, jotka pystyy varaa. Ja on laavakeini ja nyt se, joka on nähnyt tän ekana tän mun videon ja tulee tänne maahan. Ja oottakas. Näytän. Vitsi. Ja käy täällä. Ottamassa tän, niin saa jonkun palkinnon. Tulkaa sanoa mulle, tai jos mä en oo tässä maassa, niin mulla voi lähettää friendly questin ja kuka sieltä tuli? Täällä tuli joku ihminen. Se ei ole huomannut siis vielä. Se ei tiennyt tästä videosta, koska mä en ole vielä julkaissut tätä. Sorry. Lähteekö se nyt mun maasta? Okay. Sen verran mitä mulla on. Heippa. Jos tullaan mun maahan keräämään rahaa multa, niin ja muistakaa, että jos te pelaatte tätä mun maata, niin älkää pyydelkö minoreita. Mä annan vaan niille, jotka on aktiivisia pelaajia. Tai jos sä ostat ne, silloin mä annan minorit. Nimittäin. No, Wordle on tässä. Mä antaa jolleen vaan aiemmat oikeudet. Koska niin, ja se joka käy tuolla se kuka käy ottaa ton ekana, niin saa minorit kanssa. Joten
Käykää seuraa sitä mun kanava Pömmon Junior ja tilatkaa kanava. Ja laittakaa liikkeen videolle. Mitä pitäis mennä nyt? No! Toi oli vaan joku pikkuveli. Toi on vaan joku pikkuveli, joka uuterata. Ei jaksa kuunnella. Niin. Mennään nyt vaikka jonne. Mä menen tänne mun VIP-tilat. Tänne VIP maksaa 200. Ja jos ostat Alman VIPin 200, niin pääsee samalla tänne. Tää ei ole vielä valmis. Ja sitten jos nää huoneet maksaa 50 PC maksaa tollainen huone. Ja sama juttu täällä toisessa. 2K vippi tänne. Käykää täällä mun maassa, jos te haluatte niinku ilmasta kamaa täältä ja kaikkea. Tosiaan mä piilotan vielä yhden kaman, mä käyn hakeessa. Nyt näette minne mä laitan sen. Mutta ei se ei taittaa. Vai pitäis seuraavalla kerralla, jos laitat mulle kommentteja, niin mä laitan demon. Laitan sinne demon maskin. Mitä seuraava? Perhana. Niin. Niin eiköhän se sieltä joku löydä. Noin. Nyt joku voi saada sen päätä. Miten tuolta pääset aina, kun tuolta tippuu sinne yhteen paikkaan. Tästä kun te menette, te pääsette tällaiseen paikkaan. Ai niin, mutta kun tässä on ovet lukossa. Ja sitten täältä te näette seuraavan paikan, jota pitää mennä peittää täällä. Täällä on tälleen. Se Venäjä. Se lähti heti. Ai niin, nyt me ei päästä tonne ylös. Niin, ja sitten kun täällä on tarpeeksi, tulkaa sanoa mulle, jos te haluatte, että mä laitan Battle Arena aina päälle. Nimittäin mä en nyt pitää niitä pitkää aikaa. No niin. Tulkaa sanoa mulle. Mä voisin kohta mennä vaikka kalastaa. Mutta siis joka pitää peittää. Noin.
nyt yhteensä 4 perhosta ennen mä antan jotain pois. Ko. Mitä? Ja luuleks jo more? Liivaa. Tälä joukon vaiheessa. Niin tulkaa tänne mun maahan, niin se kuka ehtii löytää noin 2 palkintoa, niin se saa pitää ne ja sitten on vielä palkinto. 2 lisää. Saa vielä 2 lisäpalkintoa perään. Joten muistakaa käydä nyt täällä. No niin, Batman Junior oli täällä. Ja muistakaa tilata tää kanava ja käydä hakemaan noi palkinnot. Se ois... Moikka. No läppä. Käydään parissa muussaamassa. Ja sitten tää video loppuu. Ei mitään kestä kuvaa enää 5 minuuttia. Käydään vaikka tuolla Tuomessa. Okei, mitä tässä? Mun oma hyväksytty. On. Niin, hyvää ystäväpäivää. Ja sit kun se on. Ja käykää maas Pixel väliview ilmaisjakamalla.
Täällä on Villemesta. Mä en tiedä, että ne katolikialaiset. En tiedä. Tonnekin pitäis päästä. No ihme, tuolla on noin soda-jetpackia. Joo, eli tossa taas esinepaketit ja perussiemeniä. Tuhotaan tosta tollasia turhia. Itse kun meillä ei oo... Kyllä me voidaan tuoda kaikkea nyt tarvitaan. Koko mä käyn lähiöstä asioita. Ollaan jo viimeisiä. Otetaan tosta vaikka tollaset siivet. Siipi. Katsotaan. Toi sitten. Oho, se on oikeasti selkeä.
noit siipiä, mutta paremmin. Toivottavasti ei tule yhtään. Toi jo. Näemme Suomen lipun päälle. Tuo maailmanpallo on näköjään vähän korkealta. Okei, missä me ollaan? Tai niitä lauteuksia. No niin, moikka täällä ja muistakaa tilata mun kanava ja tykkäätte tästä videosta. Täällä oli nyt Pixelsia ja käykää siellä muun muassa ilmaisia tavaroista. Ja saatte 2 random palkintoa, että moikka! Se olisi moro.